Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan. Ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin. Istuu Jumalan Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja ihan kaikki sen elämän. Tervetuloa, tervetuloa tukikohdalle. Mukava, että olette täällä. Tänään on... No joo, jahas, mitäs täällä tapahtuu? Ahaa, aika erikoinen juttu. En tiennyt, mitä näillä... naisväellä oli täällä mielessä, mutta tänään olin sanomassa, että tänään on vähän erilainen ehkä tämä tilaisuus. Meillä on tällainen perhejumis, eli lapset ja aikuiset ollaan yhdessä sulassa sovussa täällä. Ja katsotaan, miten tämä tilanne myöhemmin, tämä mystinen sankkotilanne etenee. Mutta aloitetaan tänäänkin ylistämällä Jumalaa. Ja jossain pyytää, voi vaikka nousta ylös ja pieni hetki kiinnitetään meidän katseet Jumalaan. Tulkaa vaan rohkeasti mukaan lauluihin. Veden viiniksi muuttaa voit, näyn sokeiden silmiin sä toit. Ei vertaistas oo, ei kaltaistas. Valon sä tuot pimeään, nousemme tuhkasta taas elämään. Ei vertaistas oo. Ei kaltaistas, on Herramme suuri, on Herramme suuri, Herramme korkein, Herramme vahvempi kuin kukaan toinen, parantajamme, voittamaton Herramme, Herramme. Valon sä tuot pimeään, nousemme tuhkasta taas elämään. Ei vertaistas oo, ei kaltaistas. On Herramme suurin, on Herramme suurin, Herramme korkein, Herramme vahvempi kuin kukaan toinen, parantajamme. Voittamaton Herramme, Herramme, on Herramme suuri, Herramme korkein, Herramme vahvempi kuin kukaan toinen, parantajamme, voittamaton Herramme, Herramme, jos hän on puolellamme, ei meitä estä mikään, jos hän on puolellamme, kuka voi vastustaa? Jos hän on puolellamme, ei meitä estä mikään, jos hän on puolellamme, kuka voi vastustaa? Kuka voi vastustaa? Herramme suuri, on Herramme suurin, Herramme korkein, Herramme vahvin.
vahvempi kuin kukaan toinen. Parantajamme, voittamaton Herramme, Herramme. On Herramme suuri, Herramme korkein, Herramme vahvempi kuin kukaan toinen. Parantajamme, voittamaton Herramme, Herramme. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet suuri, suuri Jumala. Kiitos siitä, että tänäänkin me saadaan kiinnittää meidän katseemme sinuun ja me saadaan ylistää sinua. Siinen vajoa läpi sodan julistan, armosi on tarpeeksi, armosi on tarpeeksi. Emme kaadu tulessa, emme yksin oo koskaan. Sinussa on kaikkeeni, sinussa on kaikkeeni. Isän luotamme nimen Jeesuksen. Uskon, Jumala ei horju, hän on kanssamme, voitti syntimme. Uskon, Jumala ei horju. Seuraamme läpi epävarmuuden. Tiedän kuljet edellä, tiedän kuljet edellä. Ohjaa sydämeni vaan tuoman sulle kunniaa. Lupauksesi petä ei, lupauksesi petä ei. Isä luotamme nimen Jeesuksen. Jumala ei horju, hän on kanssamme, voitti syntimme. Uskon, Jumala ei horju, Jumala ei horju. Vie työsi päätökseen, vahvista rakkautes. Luotan nimesi, taistelet puolestamme, sinussa toivomme ikuisesti. Vie työsi päätökseen, vahvista rakkautes. Luotan nimesi. Taistelet puolestamme, sinussa toivomme ikuisesti. Vie työsi päätökseen, vahvista rakkautes. Luota nimesi. Taistelet puolestamme, sinussa toivomme. Ikuisesti, Isä luotamme nimen Jeesuksen. Uskon, Jumala ei horju, hän on kanssamme, voitti syntimme. Uskon, Jumala ei horju, Isän luotamme. Uskon, Jumala ei horju, hän on kanssamme.
voitti syntimme. Uskon, Jumala ei horju, Jumala ei horju. Mihin voi tulla sellaisena kuin on. Ja tää tukikohta on ollut ainakin mulle kuin oma perhe oikeesti. Ja mulla olisi tässä oma todistus, minkä mä oon kokenut pääsiäisenä. Mä siis olin pääsiäisenä Haitiin leirillä Keuruulla. Ja mä koin siellä ihan uskomatonta yhteyttä uskovien kanssa. Ja tämä, mitenkä tämä nyt liittyy tähän, on se, että mitenkä tärkeää on olla seurakuntayhteys, missä pääsee kertomaan esimerkiksi omista uskomattomista kokemuksista muille uskoville. Ja se, kun mä tulin sieltä leiriltä pois, mä huomasin sen, mitenkä tämä maailma oli muokannut musta sellaisen, mitä tämä maailma haluaa. Ja mä huomasin sen, että mä en ollut enää sitä, mitä Jumala haluaa. Ja sen leirin jälkeen mä huomasin sitten, kun muut ihmiset sanoo mulle, että vitsi, Jumala on kasvattanut sua ihan järjettömästi. Ja mä ymmärsin, mitenkä iso merkitys sillä on, että on uskovaisia ihmisiä ympärillä. Ja seuraavaksi voitaisiin pitää talking break, eli jonkun ympärillä olevan ihmisen kanssa, tai vieraan tai vierustoverin kanssa, kivisakset seteli. Eli kolme erää ja voi sitten siinä samalla vaikka jutella kuulumisia. Tähän tarvitaan ehkä niitä takahuoneen väkeä vähän auttamaan. Harmi keskeyttää teidän hyvää porina. Mä samalla sanon vielä tähän taustalle, että meillä on mahdollisuus myös antaa tänään täällä. Ja tässä samassa tilanteessa, jos sä haluat, niin meille varmaan tulee tonne taustalle näkyviin tiedot, kuinka sä voit antaa. Sä voit tänään antaa ihan tuolla maksupäätteellä ja toisaalta sä voit myös antaa näiden screenille tulevien tietojen kautta. Mut vielä pieni hetki odotellaan. Thank you.
seuraavaksi Eppu tulee tänne eteen. No niin, seuraavaksi tapahtuu jotain tosi hauskaa. Koska minä olen täällä, niin se ei voi olla mitään muutakaan. Mutta teitä naurattaa varmaan jo nyt. Hilarious. No, mä varmaan puhun hiljaa. Nyt tarvittaisiin vapaaehtoisia. Niitähän yleensä on, mutta ne kaikki, ketkä on nyt vapaaehtoisia, niin olkaa hyvä ja istukaa. Oi, olipas monta. No, nyt on vaikea valita. Aleksilla on käsi oikein ylhäällä. Saat tulla, jos haluat. Olisi hyvä tietysti, jos vaikka olisi lukutaitoa. Tarvittaisiin yksi lapsi, tai oikeastaan kaksi lasta ja kaksi aikuista. No, Oosa voi olla yksi. Kumpi teistä olisi? Tarvitaan yksi aikuinen. Kaksi aikuista, anteeksi vielä. Kaksi aikuista. No, älkää nyt näin innokkaita, viittikö olla? Piipa. Onko piipa? On. Sillä on puoli välissä kädet, niin se on melkein ylhäällä. Ja sitten... Annan, tämä on hyvin helppo. No, otetaanko me, olisiko joku mies? Montako miestä meillä täällä on? Haluaako Mikko, Markku, Juha? Niin, kyllä. No, se olisi kyllä ihan hyvä, se olisi ihan hyvä battle, että olisi niinku vastakkain nyt. Niin, tulepas Mikko sä. No niin, jes. Nyt me olemme saaneet kilpailijat. Tässä on yksi ylimääräinen, kumpi meistä tai teistä ottaa tämän haasteen vastaan. Tässä pitäisi lukea ehkä vähän, niin siksi voisi olla parempi. No, olkaa te vaikka joukkueella, kun pojat vastaan tytöt. Eli tämä on tämmöinen kuuma peruna nimeltään. Mä annan molemmille joukkueille yhteensä 6 sanaa, eli 3 ja 3. Ja se, joka selittää tätä sanaa toiselle, tälle pienemmälle parille tai sitten pienempi isommalle, niin pitää perunaa suussa ja sitten selittää samalla. Näin iso peruna, kyllä. Kyllä sopi. Sä voit hampailla pitää ja sitten sieltä. No, mutta sitten täällä on pienempi ja osalla isompi, niin se taas ottaa. Eli onko ohjeet ymmärretty? Minkä omenan tahansa? Toinen selittää ja toinen arvaa teidän joukkueesta. Sen voi varmaan tehdä sillä tavalla, että toinen joukkue, joo. Joo, eli sinua pistät vaikka perunan suuhun ja sitten mä annan tulle sanan täältä, nostat ja selität sen Oosalle. Ja sitten Oosa koittaa arvata. Otetaanko tässä aikaa ilmeisesti? Vai voitetaanko sinä aina? Että tavallaan se, että... Niin, mutta mistä sen tietää sitten, että... Niin, kyllä se aika melkein on. Laitetaanko minuuttia, jos ei minuutissa onnistu, niin sitten hylätään. No, olisi kiva, että kuulis. Mä voisin pitää tätä niitä. Selvä, pojat aloittaa. Kumpi teistä ekkaksi selittää? Selitänkö mä? Joo, saa valita. No niin, että hän laittaa näin. Jos Riikka ottaa aikaa. Okei, no 2 minuuttia ja 3 sanaa, niin siinä ajassa pitäisi selittää 3 sanaa. Ja Kevin arvailee. Joo, valkkaapa siitä 1. No niin, ja aika alkaa. Tämä on semmoinen asia, joka kesällä monesti, kun sataa, ne kuuluu semmoinen ääni taivaalta. Ja se, kun se ääni kuuluu, niin tulee myös semmoinen kaveri siellä. Semmoinen satama, mutta mikä se on se ilma? Ilman nimeltä. Mikä? Arvaappa nyt äkkiä, aika kuluu. Anna mennä. Mikä? Onko se? Mikä on semmoinen, kun häkää vettä? Ja kuuluu kova ääni.
kova ääni kuuluu. Ihan hei kova. Uskalla, uskalla. Äkkiä toinen vielä ehtii. Hei. Kerkii vielä minuutti. Vielä minuutti kaikkea. Tää on semmonen, joka kasvaa keväällä pääsääntöisesti tuolla maassa. Semmonen juttu, joka suoksuu yleensä aika hyvä. Ja vielä yksi. Nyt tämä on ulkona tämmönen juttu, kun aurinko paistaa tosi kovaa ja on hieman kuuma. Miksi siellä sanotaan? Hyvä! Wow! Kaikki kolme sanaa. Paljonko? No niin, puolitoista minuuttia olisi teidän tavoite. Joo, toisinpäin sitten, mutta otetaan teiltä yksi. Joo. Helle oli kukka ja ukkonen. Ukkonen. Otetaanpas toisesta joukkueesta välillä, niin saatte vähän hengähtää. Hienosti arvattu ja hyvin selitetty. Oliko tää enää päällä käppä prolella? No niin, ollaanko täällä valmiita? No niin, ei kun sanaa sitten tuosta. Ja... Ole hyvä. Joku on ihan yläpuolella sulla. Ei. Mikä se on? Se on sininen. Sininen. Joo, laiva. Kuka meidät pelastaa? Jumala. Joo. Mitä sä ajat kouluun joka päivä? Joo. No se ei kauan kestänyt. Tää ei oo päällä tää mikki. Laitetaanko mikki päälle, niin kuuluu tuo. No niin, sanohan ne sanat. Jeesus, pyörä ja taivas. Hei, onko se päällä se mikki? Ei. Oli tämä, mutta ei oo enää. On se nyt. Nyt se on. No niin, sit vaihdetaan. Kevin ottaa potun tuolta suuhun. Ja sitten sana tuolta ja sitten lähtee. Ja Mikko valppaana. Makkara. Jee. Jee, ota uusi. Ja se on kumma. Sauna. Ja se on kumma ja ihan oli hyvä. Kuuma syyä. Ei, on kumma. Kuuma syyä niinkä. Ei, on kuuma. Ei ole hyvä. Kuuma jonka voi syyä niinkä. Ei, on kuuma. Ei ole hyvä. Jos on kuuma, niin ei voi syyä niinkä. Jäätelö oli oikein. Vielä yksi. Kauhea, kun mua itkettä. Peruna? Tarvenjärjestelmä. Kärpäsiä? Kärpäni? Ei. Hyttynen? Ei. Kärpäslätkä? Ei kuukausi. Heinäkuu? Ei. Vuoden aika itse asiassa. Kesä? Ei. Talvi, syksy? Ei. Kevät? Joo. Eli sanat oli makkara, jäätelö ja kevät. Kyllä. Yes. Hyvä. Ai kamala manat. No niin, ja sitten Oosa vielä. Jeesus, synty siellä. Seimi? Betlehem. Joo. Betlehem.
Ketähän pitää auttaa? Hyvä mennä kesällä, kun haluaa mennä uimaan. Ja ei, kun he mennään sinne ojellaan. Ei. Se on hiekkaa ja vettä. Niin. Mikä sun paikka on? Järvi? Ei. Lampi? Ei. Ranta? Ei, mutta se on siis toinen asia siihen samaan. Mitä? Uudestaan? Se on ranta, jossa voidaan uida. Joo. Niin. Niin. Mikä se on? Mikä se on? Uimaranta? Joo. No niin! No vielä yksi. Hän selitän, selitän. No voit, ei joo. Se on Jeesuksen ja Jumalan kolmas persoona, joo. Nee! No niin. Eli ne sanat oli Betlehem, uimaranta ja pyhä henki. Hienoa. Mahtavaa. Kumpi voitti? Ensimmäinen oli kyllä naisille. Niin oli, sinne meni eka erää, mutta sitten tokasta en nyt ole varma enää. Meillä oli nopeampi. No tasapeli on ihan hyvä peli. Varmaankin. Tämä on perunapalkinto. Saatte potut pitää. Potut pottuin. Oliko se siinä? Hei, otetaan vielä ennen kuin Riikka tulee puhumaan, niin otetaan yksi laulu tähän. Ja tää on semmonen, mitä, älkää lapset hävitkö minnekään, vaan saatte olla mukana. Moni teistä osaa nykyään tämmösiä eräästä pelistä tuttuja tansseja, ja tässä saatte tehdä niitä mukana. Ja tää on tuttu laulu lapsille tuolta lastentilaisuuksista. Ja mä pyysin jo Oosaa ja Aleksia ja Keviniä, ja voitte tulla mukaan. Eli aluksi meillä on, lauletaan suurempi kuin meri. Laajempi kuin maa, sitten korkeampi taivasta, ei, vaan korkeampi taivasta on Isäni Jumala. Syvempi kuin meri, avara kuin maa, on sinun rakkautesi, Isäni Jumala. Ja sitten kun tulee kertosäkeistä, niin lauletaan vapaasti, ja sitten kun tulee välisoitto, niin sitten tanssitaan vapaasti. Ja siinä meillä on myös esitanssijoita, ja meille tulee kiva taustakin tähän. Lauletaan mukaan. Suurempi kuin meri, laajempi kuin maa, korkeampi taivasta on Isäni Jumala. Syvempi kuin meri, avara kuin maa, on sinun rakkautesi. Isäni Jumala, kiitämme sinua, kiitämme sinua, kiitämme sinua, Isä Jumala. Kiitämme sinua, kiitämme sinua, kiitämme sinua, ja sitten vapaa tyyli. Uudestaan suurempi kuin meri. Suurempi kuin meri, laajempi kuin maa, korkeampi taivasta on Isäni Jumala. Syvempi kuin meri, avara kuin maa, on sinun rakkautesi, Isäni Jumala. Rakkautesi, Isäni Jumala. Ylistämme. Ylistämme sua, ylistämme sua, ylistämme sua, Isä Jumala. Ylistämme sua, ylistämme sua, ylistämme sua, Isä Jumala. Ja sitten taas.
vielä viimeisen kerran, suurempi kuin meri. Suurempi kuin meri, laajempi kuin maa, korkeampi taivasta on isäni Jumala. Syvempi kuin meri, avara kuin maa, on sinun rakkautesi, isäni Jumala. Koroitamme sua, koroitamme sua. Koroitamme sua, Isä Jumala. Koroitamme sua, koroitamme sua. Koroitamme sua, Isä Jumala. Aivan mahtavaa, huippua. Kiitos paljon kaikille. Ja Riikka, ole hyvä. Vitsi. Kiitos. Ja nyt mä pyydän, että kaikki lapsetkin sieltä ottaa oman paikan. Nimittäin tänään tämän puheen aikana tapahtui jotain jännää, ja mä lupaan, tämä menee lyhyesti. Mutta me rakennetaan tällä hetkellä mun miehen kanssa omakotitaloa. Onko teistä kukaan koskaan rakentanut mitään legoja tai taloa tai tehnyt remonttia tai jotakin sinne suuntaan? Niin me tiedetään, että kaikille palasille ja niille tapeteille ja kiville, niille on aina oma paikka, eikö niin? Ja viime viikolla täällä tosiaan ollut, tai tämän kevään aikana täällä ollut teemana rakennuspalikoita. Ja muun muassa puhuttiin siitä, että kuinka rakennetaan kalliolle, eli Jeesuskalliolle, niin silloin meidän elämästä tulee pysyvää. Ja tänään mä ajattelin, että me puhutaan vähän vielä sitä rakentamisesta. Ja mä ajattelin, että mä luen tähän alkuun teille korinttilaiskirjeestä tämmöisen kohdan. Täällä puhutaan nimittäin siitä, kuinka Jeesus sanoi, että jokainen kuuluu hänen ruumiiseensa. Tai itse asiassa Paavali on kirjoittanut tämän kirjeen. Ja jokainen meistä on osa Jeesuksen ruumista. Eli me ollaan seurakuntaruumis yhdessä. Elikkä ensimmäinen kirje korinttilaisille 12 ja siitä eteenpäin. Sillä niin kuin ruumis on yksi ja siinä on monta jäsentä, mutta kaikki ruumiin jäsenet, vaikka niitä on monta, ovat yksi ruumis, niin kuin on Kristuskin. Sillä eihän ruumiskaan ole yksi jäsen, vaan niitä on siinä monta. Jos jalka sanoisi, koska en ole käsi, en kuulu ruumiiseen, niin silti se kuuluisi ruumiiseen. Ja jos korva sanoisi, koska minä en ole silmä, en kuulu ruumiiseen, niin silti se ei olisi ruumiiseen kuulumaton. Jos koko ruumis olisi silmää, missä sitten olisi kuulo? Jos taas kokonaan kuulona, missä silloin olisi hajuaisti? Mutta nyt Jumala on asettanut jäsenet itse kunkin niistä ruumiiseen niin kuin hän on tahtonut. Vaan jos ne kaikki olisivat yhtenä jäsenenä, missä sitten olisi ruumis? Mutta nytpä onkin monta jäsentä ja ainoastaan yksi ruumis. Silmä ei saata sanoa kädelle, en tarvitse sinua. Eikä myöskään pää voi sanoa jaloille, en tarvitse teitä. Päinvastoin ne ruumiin jäsenet, jotka näyttävät olevan heikompia, ovatkin välttämättömiä. Ja ne ruumiin jäsenet, jotka meistä ovat vähemmän kunniakkaita, me verhoamme siitä kunniallisemmin. Ja niitä, joita häpeämme, me silti sitä häveliämmin peitämme. Sitten hypätään täältä vielä eteenpäin ja sanotaan, että mutta te olette Kristuksen ruumis ja kukin osaltanne hänen jäseniänsä. Okei, jos me ollaan kaikki osa Jeesuksen ruumista, eli seurakuntaperhettä, niin mä ajattelin, että meillä on muutama tämmöinen asia, mitä meidän on hyvä tässä muistaa. Nimittäin ihan alkuun, se, että me kuulutaan Jeesuksen ruumiiseen, niin meidän pitää itse löytää se. Meidän pitää itse ymmärtää se, että me ollaan jokainen osa hänen ruumistaan, eli hänen seurakuntaperhettään. Ja nyt mä annan teille tehtävän, nimittäin tänne on piilotettu teille jokaiselle oma ruumiin osa, jonnekin. Se on hyvin lähellä sitä paikkaa, jossa sinä istut. Joten ruvetkaa vähän tutkimaan nyt sitä ympäristöä siitä, että mitä sieltä mahtaisi löytyä. Joo, täältä rupeaa löytymään erilaisia juttuja täältä. Sieltä löytyy, kyllä. Okei. Eli näyttäisi siltä, että jokainen meistä löytää nyt sieltä oman
ruumiin osansa. Löysikö kaikki tämmöisen ruumiin osan täältä? Löyty. Hyvä. Eli kaikki löysi oman itsensä nyt täältä seurakunnasta. Eli on tosi tärkeää, että me jokainen tiedetään se, että me ollaan osa Jeesuksen ruumista. Ja vaikka me ollaan eri värisiä, jos me katsotaan ympärille, niin jokaisella on vähän ehkä erinäköinen. Oho. Eri värinen ja eri muotoinen ja eri kokoinen, niin silti jokainen kuuluu ruumiiseen. Okei, sitten. Mitäköhän me näillä ruumiin osasilta voitaisiin tehdä? Nimittäin tässä Raamatun paikassa puhuttiin siitä, että te olette Kristuksen ruumis ja kukin osaltanne hänen jäseniänsä. Eli me yhdessä rakennetaan se Kristuksen ruumis. Jokainen palanen kuuluu siihen ruumiiseen ja me yhdessä rakennetaan Kristuksen ruumis. Ja onko teitä täältä moni ollut ehtoollisessa joskus mukana? Niin me tehdään nyt sillä tavalla, että nyt kun me ollaan löydetty tämä meidän palanen, eli tämä edustaa nyt sitä, tämä edustaa sinua, se palanen, joka sulla on kädessä, se edustaa sinua. Niin nyt me noustaan ylös ja vuorollamme, vähän niin kuin ehtoollisen aikana, niin tullaan tänne ja laitetaan tänne tämä palanen tänne kohdalle, tänne alustalle ja poistutaan tästä etukautta. Eli tullaan jonossa tuolta oven luota tänne ja sitten poistutaan täältä kautta ja laitetaan tänne jokainen se meidän oma palanen tänne rakennukseen. Pojatkin sieltä. Kyllä, se on hyvä. Vautsi. Katsotaan, minkälainen rakennus meille tänne syntyy. Oi, ja ikkunat puuttuu kuulema. Oi. Hyvä. Jokainen pääsee laittaa oman palikkansa sinne. Potun voi syödä siitä edestä, niin. Kun on palikka laitettu paikoilleen. Savupiippu tulee sinne, loistavaa. Vautsi. Kävikö jokainen laittamassa oman palikkansa tänne? Ahaa, sieltä löytyy vielä. Vautsi. Nyt. Kaikki kun ollaan päästy omalle paikalle, sieltä tulee vielä näköjään se. No, sä voit rakentaa sen loppuun siinä. Mä näytän tästä vielä, että jokainen meissä kävi laittamassa tänne nyt oman palasensa ja täältä se sitten näyttää tää meidän seurakunta tällä hetkellä. Eikö ole hieno? Voitte antaa itsellenne aplodit ihan tästä. Mutta nyt se tärkein kolmas asia, mitä mä haluan teille sanoa, on se, että tämä seurakuntaruumis ei ole sellainen, jos et sä ole siellä mukana. Eli jokainen meistä on tärkeä, jokainen teistä on tärkeitä. Ja me yhdessä rakennetaan seurakunta, jotta me voidaan kunnioittaa Jeesusta ja Jeesus voi tulla kirkastetuksi tässä maailmassa. Sillä jos me otetaan täältä joku palikka pois vaikka täältä pohjalta, niin tämä rakennus tai tämä Kristuksen ruumis ei enää pysy kasassa sillä tavalla, kun sen pitäisi pysyä. Ja tässä Raamatun kohdassa itse asiassa, minkä mä hyppäsin juuri yli, oli se, että jos esimerkiksi joku ruumiin osa kärsii, niin silloin se koko ruumis kärsii. Ja se kertoo meille siitä, että Jeesus haluaa, että hänen seurakuntansa, eli me ja kaikki muut seurakunnat, mitä tässä kaupungissa on, että me voitaisiin olla yhtä ruumista ja voitaisiin tukea toinen toisiamme ja sillä tavalla kunnioittaa häntä ja tuoda hänen nimeään tiedoksi tähän kaupunkiin. Joten muistakaa se, että jokainen teistä, myös pojista,
Jokainen teistä on Jeesuksen ruumiin jäsen, eli tämän seurakunnan jäsen. Ja te olette tärkeitä, koska me yhdessä rakennetaan hänen seurakuntansa. Se oli lyhyt ja nopea. Siinä lyhykäisyydessään. Niin, mitäs tässä, aha, ja aina kun minä tulen tähän mikkiin, niin joka kerta nämä yrittää varastaa. Mitä? Onko ne käynyt jo, mitenkä monta kertaa ne on käynyt kaatamassa? 3 kertaa, joo. Kyllä. Hei, kiitos Riikka puheesta. Tän jälkeen tuota pikaa me päästään tuonne piknikille. Ollaan siellä. Mikähän virallinen nimi tällä paikalla oli? Se on siinä Fressin Lippumäen. Onko se Lippumäen urheiluperhepuisto? Joo. Siellä tullaan olemaan sitten piknikillä piakkoin. Mutta otetaan vielä semmoinen loppulaulu tähän. Niin kuin Riikka puhui tuossa rakentamisesta, niin lauletaan tuttu laulu. Mulle ainakin ihan lapsuudesta tuttu laulu. Et voi tehdä taloasi hiekalle. Tulkaa kaikki mukaan. Et voi tehdä taloasi hiekalle, kestä ei se tulvien tullen. Se voi olla upea, mutta silti sortua ja saat rakentaa sen uudelleen. Et voi tehdä taloasi hiekalle, kestä ei se tulvien tullen. Se voi olla upea, mutta silti sortua ja saat rakentaa sen uudelleen. On paras kalliolle rakentaa. Silloin varmaan perustuksen saat, on jo turvallista tuntea, myrskyn keskellä rauha Jumalan. Et voi tehdä taloasi hiekalle, kestä ei se tulvien tunne. Se voi olla upea, mutta silti sortua ja saat rakentaa sen uuden. Te olette maailman valo. Ylhäällä vuorella oleva kaupunki ei voi olla kätkössä. Eikä lamppua sytytetä ja panna vakan alle, vaan lampun jalkaan. Ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Niin loistakoon teidänkin valonne ihmisten edessä, että he näkisivät hyvät tekonne ja ylistäisivät Isänne, joka on taivaissa.